tuolla niinku paidan sisään. Perus, aina kynäkotelo näkyvissä. Aina kynäkotelo näkyvissä. Heitä vielä se vittu. Aina kynäkotelo. Eikö se imitaatio? No. Taneli Mäkelä. Mikä se on? Mistä puhutaan? Naisista polkupyörä. Mut heitä se imitaatio. Tolleen käskemään. No eikä. Niin, pitää... Ai vittu. Tää video. Joo joo. Tää tulee YouTubeen, tää tulee YouTubeen. Pojat käymään reissussa. Tää menee överiksi. No niin joo, okei. Sitten katsotaan, kuvataan vaan missä istut. Tämmöisellä rauhasella. Äkki muuttos. Me istutaan tämmöisellä rauhasella. Tuntuu, että suu aukeaa vittu. Nauran tuntuu se, että suu aukeaa. Helvetti. Ai vittu. Immuuninurtsilla. Joo. Vastakaan. Helvetti. Joo, oikeesti. Ei vittu, mä rupeen hävettää vittu. Ihan oikeesti, nyt pitää kunnioittaa. Paikka. Mene vessaan tai jotain. 5 minuuttia. Okei. Minusta kuvataan niinku ihmiset ei kuitenkaan reagoi mitenkään. Ei. Vasta kameran ne tekee. No, okei.